Niin, että on hyvä fiilis oikeasti siitä, että neljäs levy on nyt valmis. Mua hirveästi jännittää, koska nyt mä oon niinku auki siinä. 1,5 vuotta sitten alettiin niinku ensimmäisiä demoja tekemään kolmoslevyn jälkeen, koska siinä vaiheessa kun tiedettiin, että maailman toisella puolella siitä tuli iso hitti, niin siitä sai niinku hyvän niinku boostia. Koska mä tiedän, että jotkut odottaa sitä ja monet kaveritkin on silleen, että siisti päästä kuulee, että mitä te olette oikeasti saanut aikaiseksi. Kovraitettiin muutama kappale tuolle tulevalle levylle niin kuin kimpassa, koska se on hyvä niin kuin vaihtelu myös, että jos tekee yksin pelkästään, niin voi helposti alkaa toistaa myös itseään. Muun muassa Huuda-kappale syntyi tällaisella tavalla, että lähtiin tekemään Karaken kanssa sitä riffiä. Tiiri, tiin, tiin, tiiri. Mulla oli se riffi-idea. Halusin paholaisen soinnun. Sitä kautta tehtiin biittiä. Riffisi ja sitten pyydettiin Elliä. Se oli kirjoittaa samaan aikaan tekstiä toisessa huoneessa, niin pyydettiin, nyt olisi hyvä flow, että tehdään tästä. Nyt. Ja sitten sävellettiin se niinku 15 minuutissa kappaleen. Että nyt on niinku pakko saada ulos luotu jollekin sellaista positiivista energiaa tästä elämästä. Ja sit tuli itse ensin semmoinen niinku enemmän sellainen positiivinen vallankumouslaulu. Tai sellainen, että nyt mä menen barrikadeille tälle joku positiivinen rakastaa lappu kädessä. Mikä ei ole mitään väärin, koska musta on tärkeää, että huutaa myös oikeasti tommosista positiivisista jutuista. Ja osaa nauttia siitä. Osaa oikeasti hyväksyä sen, että nyt ollaan tässä ja tää on onnellinen hetki. Se on joskus tosi vaikea hiffaa, että voiko mukaan nyt oikeesti kaikki olla näin hyviä, onks nyt tää onni tässä, mutta se on ihanaa. Tän biisin hahmo nyt muuttaa sitä sillä omalla Neil Young hypetyksellään ja sille, että jotenkin, että kaikki ollaan tasa-arvoisia, pitäis niinku kaikilla olla vapaus duunaa. Kaikki ne syrjäytyneetkin tyypit niinku pääsis jotenkin kiinni elämään. New Yorkiin lähdettiin kuvaa jo musavideoita ja kuvia ja se oikeastaan niin kuin toi levysoundi on aika urbaani ja sellainen tietyllä tavalla siinä on sellaista tietynlaista diskomeininkiä ja sellaista suuren kaupungin soundia, niin että sä löydä maailmasta mitään muuta kaupunkia, mikä kuvastaisi sitä paremmin kuin New York. Se on tyylikäs, se on suuri ja sillä on paljon annettavaa. Se New York ei ollut silleen niin kuin paikkana, että se on pakko olla New York, mutta siihen etittiin jotain semmoista mestaa ja ympäristöä, mikä on aika iso. Ja se tuo siihen niin paljon sitten niihin kuviin myös semmoista henkeä, että on niinku isompaa kuin mitä ennen. Se on niinku jo visuaalisestikin tosi hieno mesta, mutta se oli myös hieno huomata, että ihan samalla tavalla kaikki ihmiset elää ihan normaalia elämää. Ja jotenkin isossa mestassa me pienet ihmiset siellä ollaan kaikki ihan yhtä tärkeitä. Ja se oli tosi makea huomata, että siellä on niin laaja se kulttuurin kirjo. Että isojen talojen alla, niinku, vaikka tuntee itse tosi pieneksi, niin silti tajuu sen, että wow. Ihmisiä on joka paikassa, me ollaan kaikki tärkeitä. Ja tämä maailma on meidän.